tänään mä teen mun ekan videon ja mä oon siis LPS Karamelli. Ja mun oikea nimi on Nea. Ja mä asun Suomessa. Mä en kerro mikä on mun sukunimi ja missä mä asun silleen paikkakunnalla, tiedätte. Niin. Ja mä teen tähän myös sellaisia juhlameikkivideon perään. Tai sellaisia jännästi perään silleen. Niin. Tiedättekö tämän? Niin mä voisin, kun mä oon kertonut jo kaikki, paitsi Instagram-tilin. Toi Instagram-tili on Neenuv. Niin. Se. Sitten mä teen nyt meikkivideon. Tässä, että kaikki osaa laittaa Petsin makaan. Nyt mä teen ripset. Siis laittakaa eka Petsi makuulle. Noin. Meni vähän pieleen tosta. Noin. Nyt mä teen kulmat. Noin. Ja sitten mä värjään kuonon punaiseksi. Tai pinkiksi. Ja sama kumpi väri. Jos on mäykkä pinkki, niin sitten pinkki olisi parempi. Tolleen. Siinä on juhlameikki. Sitten onkohan mitään muuta? Huulet. Niin. Noin. Nyt siinä on juhlameikki. Nyt mä voin mennä juhliin. Mutta tämä video oli tässä. Moi moi!